Moi. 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 Olipa jotenkin aneeminen vastaus. Hän hei iloa nyt tähän. Uusi yritys. Moi. No. Moi. Moi. Ei tästä ole jotain mitään. Tuolla on dinosaurus, kattokaa. Missä? En minä. No, mulla on pieni ongelma, että mulla on tinyy, niin en minä mitään. Tässä lukee, että sulla pitää olla far. Ei pysty. Pakko kuvata tinyllä. Sulla pitää myös olla brightness, bright, cloud no, off. Ja se onkin, ne on joo. Kaikki muut on, mutta tota mä en tee. En pysty render lisensä laittaa farille. Janski on feilannut jo kerran, kuten huomaatte. Niin, kun... Hyvää no, hyvyyttä. Se voisi varmaan resettaa tästä. Tappamaan. Testataan. Yes. Joo, pysty. No nyt se heitti meidät tähän järveen. Niin heitti, mutta ainakin ne Janski failit hävis. No, mutta haluttiinko me, että ne häviää? No okei, okay, heitetään uusi. Okei, okay, eikä dropper kakkonen. Yeah. Painetaan nappia. 3, 2, 1. Your game mode has been updated. Missä me ollaan? Hui. Täällä, katso. Hei, miten nää on tehty? Ei vitsi. Speed Eve. Siis, miten tuo on mahdollista? Ihmettä. Tää rikkoo nyt pikkusen Minecraftin teoriaa. Siis, miten tuo on mahdollinen? Mä oon nähnyt videon tästä, mutta siis miten tää on tehty? Ei mitään hajua kyllä. Mä aloitan tämän mappin ja katselen vähän. Mä... Juuri okay. Sinne lattian sisään. Sinä menet lattian sisään. Nimet säkin. Tuo lamppu tarkoittaa, että timantti on löydetty leveliltä. Meidän pitää löytää siis timantteja. Sä voitettiin okay. Ne. Ja tuo lamppu tarkoittaa, että tämä leveli on tehty. Elikkä... Let's mentiin. Miksi mä en teleportannut sinne? Ai sitä pitää jokaisen painaa itse. Näköjään. Mitä tässä sanotaan? Sun pitää liikkua näitten... Ai totta, täältä pitää mennä siihen, missä käskee. Okei. Okay. Mihin sä pitää mennä, mä en kattonut? Keltaiselle! Jes, mä pääsin. Ui. Eihän tää tullut. Juokse! Minun palikka, älkää tönikö. Au. Ai. Mä pääsin ekasta läpi, mutta en toisesta. Mä heitän tän... Hämmötti näköetäisyyden tainille. Mistä on pimeää? En mä tiiä, buka. Elä paina vielä! Painoin oo! Joku nyt pääsi. Nyt menee hyvin. Ei, älä paina, kun mulla on toinen maailma. Mä en nää. Ei! Mä löysin timantin. Et paina sitä nappia. Tai perseestä. Nyt voit painaa nappia. Jee. Sun pitää itse juosta tänne. Juissi. Mitäs ihmettä mä nyt teen? Ei! Se oli niin lähellä. Tää on tyhmä peli. Niin on, ja mä en nää. Täällä on... Miks täällä on näin pimeetä? Ja mä tiedän. Meillä on täällä vähän iso muita ongelmia. Tulkaas nyt sieltä. Melkein. Mä pääsin. Yes. Etkä ois sä päässyt. Yes. Moi. Tossa oli timantti tässä arkussa, niin mä laitoin sen tänne mun ender chestiin. Okei. Nyt niin otellaan sitä Janskia. Seisot vaan siinä keltaisen päällä. Jans on 7 fails. Minulla on 2 ja Villylä. No mä oon testannut. Minulla 5 ja Villylä 2. Sori, matikka hukas. 8. No, mutta saadaan odottaa hetki. Katsotaan milloin se tulee. Mulla on toi minimappi, niin näyttää aika hauskalta tällä hetkellä tää maailma. Huijari. Ei se ole huijasta tässä mapissa. Tuus nyt Janski sieltä. Noniin. Kato, tulihan se. Oliko noin vaikeeta? Juusin, että ollaan se elää mun siivellä, hemmetti. Mä juun paina aina sen nappin. Jos sä kerran painat siellä, että mennään nyt maailmaa. Hei. Täällä on minecartit tuolla ylällä. Okei. Okay. Mulla ei generoitunut tää mitenkään niinku. Ei näy. Apua, mä tipun. Ui. Mä en teleportaa. Mäkin tipun. Oo, tipun. Mä en näe mitään. Niin, mä pääsin tää. Yes. Mä en näe mitään. Punaisesta pääsee takaisin sinne aloitushuoneeseen. 5 sekuntia aikaa juosta keskelle. Mitä menen sen keltaiselle? Hai, elää nyt! Minun keltainen. Au. Find the way to reach bottom. Tästä vaan! Okei, okay, nyt lähti henki! Kuka töni? Janski! Parakaa nappia. No vahinko. Juokse. Vahinko. Oli vahinko, ihan... Tunteellinen vai? Lähä nyt!
Ai. Tunteli. Okei, tää ei ole hyvä idea. Se menee jo. Tää ei ole hyvä idea. Ei. Ei pitää noiden antennien sen päälle hypätä. Jes, mä pääsin. Mikä ihmeen silta täällä on? Siis missä te ootte? Mä oon täällä alas jo. Miten te ootte alhaalla? Alhaalla vielä, mutta kohta. Mun koirani sanoo vuh. Joo, me kuullaan. Sekin haluu pelata. Ai täällä on vettä! Jes! Niin onkin muuten. Voi kettu. Pääsitkö sä tän Jussi jo? En. Missä sä oot? Mä oon melkein alalla. Mä oon alalla. Mistä pääsee sinne niinku tästä ekaista kerroksesta alaspäin? Täällä on niinku... Hyppäätte mahdollisimman kauas siitä nurkasta. Ja jes, sitten kun olette päässyt niistä jutuista ohi, niin sitten menette taas lähemmäksi sitä nurkkaa. Tuo ei selittynyt mulle yhtään. Siis katsotaanhan nyt. Joo, ihan sama. Tässä lähtee. Oh. Moi, Vildy. Moi. Kato. Au. Missä lähit? Mä hyppäsin vähän. Niin sit saa se vitsi jump boosti, kun sen pääsee alas eka vaan. Jep. Ei, sit kun ne oot minutkin vielä alas, niin mä oon hyvin tyytyväinen. Mä oon niin... Ei kato. Mä ehkä kuolen. Ei! Auts. No, mutta hyvä, mä tulin tänne. No. Ottakaa miua, mulla menee tässä pari vuotta. Ai, se piti hypätä. Me yritetään vaan hankkia sitä timanttia. Au. Missä se timantti on? Mä luulen, että mä tiedän no missä, mutta enhän mä sitä sulle kerro. Mä näin juissi. No, mie en osaa. Mä en tajunnut sitä teidän selitystä, mulla on 14 FPS tällä hetkellä, niin tosi ihanaa. Ai, mä näen suut. Timantti! No, joo, mä huomaan, että mä oon taas ihan killasan päässä. Ei! Elikkä tästä niinku näistä nurkkien kohdasta, niin täällä on vesialtaat täällä niinku jokaisen nurkan kohdalla. No, okei. Okay. Niin, sulla on minimappi, niin sun pitäis nää se sieltä. No, en nää. Ei joo, tolleen. Nyt mä tiedän, miten mun pitää mennä tää. Mä hain sen timantti. Hyvä, Vildy. Apua. Siellä se Jussi. Ei! Se oli niin lähellä. Mä oon selkeä. Hei, mikä tie täällä on? Hei, kun mä kuolen koko ajan, mä saan faileja. Mutta Jussi on johossa nytte. Johdan faileissa, yes. Vildy, menikö sä tätä tietä pitkin? Mä tulin katsomaan, mikä tää tie on, yes, mutta ei se oo mikään ilmeisesti. Mä pääsin. Kyllä se on, se vie johonkin. Miten mä pääsen täältä takas ylös? Täällä on monta tietä. Mun pitää poistaa okay, kyllä noi pitki waypoint. Joo, waypointtia miljoona. Mulla ei oo päällä sitä. Vildy, odota, Jussi, odota. No, ootas nyt. Hui vitsi, mä juu poistan nää kaikkee. Kyllä pistän nuo pois päältä ton mobiilta. Wii! Au! Tai mappi on. Au! Ilkeä. Ilkeä. No niin. Mä haluun hypätä vielä. Niin mä. Mistä sinne pääsee sinne ylös takaisin? Täältä. Tuosta mustasta sai semmoista hyppyboostia. Pum. Pomppa. Boi. Terve! Mä hyppäsin tonne linnan päälle ja hyppäsin siitä. Mä muuten kuolen tähän, kun mä putoan. Sulla on semmoista... Jaa, no, kuolit. Sulla on semmoista. Se vitsi resistä se loppu siihen, kun me tuli alas. Seuraava. Pam. Ja pam. Kirjasto. Missä me ollaan? Hei, tossa oli tota... Matrixin kirjasto. Don't... Miggi pääs tänne asti. Meni irhaa syyt, jos tässä ei pääse johonkin hyvään. Ui. Onee! Nyt läks henki. Tosiaankin. Pitäisikö me lukea ne ohjeet, että mihin pitää mennä? Lattialle. Mä pysyn tässä laaton päällä. Mä en, siitä kuole. Ei kuole. Osaa ohjelmoida tänään. Mä ei mielessä se timantti. Mä löysin se timantti, joka kuoli ennen kuin mä sain se. Mä haluun mennä johonkin suuntaan. Ei. Ne tulee jotenkin hassusti noin. Mä menen johonkin ihan muualle. Mä menen tänne nokkaan. Mie menen tähän. Mm. Ei tästä eri... Ei tossa sulle se timantti taas. Auts. Ei tästä oo nyt yhtään mitään. Ei oo kivaa. Ei tosiaan. Kukas tätä nurkkaa. Ja mie johan jo feileissäkin. Tosi ihana. Au! Tää oli hyvä nurkka. Mä pääsin maahan. Mä pääsin alas asti. Sä et oo tosissas.
Kyllä me ollaan tosissamme. Moi! Ah, tuolla on nuoli. Ei! Se oli niin lähellä. Musta nappi. Mikä nurkka oli se hyvä nurkka? Se niinku vastakkainen siitä... Siitä. Missä se arkku on, Jussi? Rikka, se on siinä puolessa välissä pudotusta. Hei, se on tuolla. Ei, kun sillä oli Ender Chesti. Tämä. Ei ollut hyvä nurkka tämä. Nyt. En ihan osunut. Oi paska. Ender Chesti arkku on siellä. Mä saan sut. Kuolen. En saa sitä. Eteenpäin. Jansi ei saa. Hyppyä. Hei! Nyt. Tän speedin avulla pystyy niinku, Eva siis tän hyppyn avulla pystyy lentää. Mä sain timantin. Nappia. Mä en vieläkään tiedä mikä oli se oikea nurkka, vaan mielestäni kokeilu jokaisen nurkan. Sillain niinku kannattaa yrittää tähdätä mahdollisimman kauas siitä keskipisteestä kun putoat. Okay. Täällä on vähän väljempää näissä. Mä odotan tällä löbbyserussa. Te joudutte odottamaan muuten ikuisuuden. Odotellaan vaan. Mulla on tilaa koneella melko vähän, 52. Vildillä on 5 gigaa, eikö 1000 gigaa. 5 gigaa! Jussi, taitaa olla vähän päälle tero. Niin, mulla on kiintolevy 330 gigaa. Auts. Ja siellä on Miu ja Janski kuvauksia sun muutakin vaan. Outs. Tää olisi hyvä nurkka tässä. Nyt menee hyvin. Hei, mä lopetan kuvauksen tässä. Mä pääsin. Päästään hyppimään. Niin. I did it. 52,3 GT vapaana. Kyllä se mahtuu. I did it. F9. Nyt mun pitää ottaa vatua. Juuri 10 yrityksen jälkeen selvisi. Apua, mitä tapahtuu? Ei 10 riittänyt noihin minun yrityksiin kyllä. Hei, miksi hieno me pääsin huone sinne? Niin jo. Terve, minusta tuntuu, että meidän pitäisi asua tämä täällä. Meidän pitää muistaa noi symbolit. Spiraali, ongenkoukku. Mä oon kuollut. Jätkä, risuaita. Mä oon niin kuollut. Mulla on vaan niin semmonen tunne. Spiraali. Au. Mikä tää oli? Risuaita. En osunut. Siis mä edes tiedä, mihin pitäis mennä. Mä en tiedä. Spiraali ensimmäisessä, siinä laava juttu. Mä! Mitä ketun perskutta? Tantantaa. Mä oon takaisin täällä hemmetin. Missä se nappi? Ja miksi mulla tulee noita tietopointeja edelleen? Mä oon kerrastohuoneessa takaisin, mä en televisio. Mitä sä siellä teet? No mä tiiä. Mä joudun tänne näin. Spiraali. No ei ollut spiraali tuo. Väärä spiraali sulla. No oh, mä en tiedä enää spiraaliakaan näköjään. Jätkä. TP Wildem, ei kun TP. TP Wildem. Hei, nyt sä huijaat, jos sä tuut mun luo. No. Ai, no, et huijaa. Mikä oli se toinen? Risuaita. Kolmas. Jätkä. Mut mä oon taas täällä, elkää nyt sieltä mihkään. Sitten oli tota A. Mä tipun nyt taas. Wildem ei. Ja sit oli ongenkoukku. Ongenkoukku, joo. Ehehehe! Nyt Wildy ei. Reunaa. Mä tipun täällä jo. Ei saa. TP Miuhu. Ongenkoukku. TP... Ei paska! Sulla on kiire. Juissi. No mikä näistä toi... Risuaita! Tuu tänne Janski mun luokse. Tuo... Mistä ei ollut tuo! Laitatko mun homeen tänne? Varmaan tosta noin. Ei mitään hajua. Here we go. Again. Spiraali. Risuaita. Ei toimi. Jätkä. Janskille menee huonosti. Menee. Ei! Ongenkoukku. Me jäisikö takaisin sinne niinku käytävään ja tuut uudestaan. Ei, kyllä. Meni jo. Spawn point. Painat Janski tuota punaista nappia ja... Nyt mä tipun 24/7 tässä näin. Hyvin menee siis, toisin sanottuna. Kyllä. Spiraali. Au. Risuaita. Kussi ei mene mihinkään siitä nyt. Miksi mä oon tulessa? Kiitos.
paina sitä nappia. Nappia tuolla. Miksi sä painat punaista nappia? En, mä pääsen helvettiin tältä. Miksi? Onks se vähän myyliä? Mä ajattelin vahingossa sunkaan samaan aikaan. Mä pääsin. Level 3. Se viimeinen, missä on valo. Joo, eli 3. No mulla se on tää kirjastohuone, mitä vittuu? Onks se 4 sitten jo? On, mulla on 4. Hei, nyt se... Au! Hellettä. Eli spiraali, ongenkoukku, toi ja risuaita. Niin sit mennään. Spiraali! Ei paska. Sä painaa nappia. No sinä paina nyt, mulla okay, paljon. Okei, minä painan. Jaskilla menee hermo. Mihin me just TP:si? Oo, väärä huone. Väärä nappi. No mä menen sitten jo tässä. Missä se arkku on? Oh no you don't. Tuolla. Spiraali mene. Ei toi oo spiraali. Mä en näe maailmaa, joten mä oon ehkä vähän pulas. Mä löysin justiin timantin. Hyvä. Vildu on OP, kun sulla on paras kone tähän hommaan. Spiraali! Sori. Mikä näistä on spiraali? No se on se spiraali, mä tiedän, mutta mä en vaan osu siihen koskaan. Mistä se lähtee? Mitä? Mistä symbolista se edes lähtee? Spiraali. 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 Ei, kun mä osuin siihen lasiin. Ongenkoukku sitten, onko? Risuaita. No kun tää menee, mä tää on tän kuvauksen nyt helvettiin. Jäskillä loppuu hermot. Risuaita, jäkkä. Risu, ongenkoukku, mene. Jätkä on se, millä on pää ja kädet ihan selkeästi. Risu, spiraali, ongenkoukku, ongen... Vittu, tää mappi... Risuaita! Tulkaas nyt sieltä jo. Oili. Ota, mä heitän näköä tässä. Mä näen ne niinku baari. 2 sekuntia ennen kuin me osun niihin, niin... Au. Ja kattelen täältä. 2-1. Ja nyt. Kumpi kuolee ensin? Kumpi? Se oli pikkusen hutii. Nyt mä varmaan oikeas kohtaan. No en oo! Sitten oli risuaita. Mene! Vitsi kun me käytän liikaa aikaa miettimiseen. Mä tuun kokeilemaan kans. Oh no you don't. Mennään Wildemin perässä, kato. Oi, spiraali on tuolla! Ei, 3 oli tämä. Ja miksei 4 ole valoa? Sitä ei ole vielä selvitetty. Hei! Ei, nyt siinä on valo. Hei, ongenkoukku, onki. Onkenko. Terve. Mikä se on spiraali? Risuaita. Ai, meneekö se siinä? Kato näitä seinän symboleita. Ne menee nyt vähän omituisesti muutenkin. En mäkään, mä vaan yritän. Sitten ongenkoukku risuaidan jälkeen. Jätkää tai kolmiota tai mikä onkaan. Eiku aata. Itkuu. Tuonne. Risuaita. Risuaidan jälkeen tulee jätkä. Okei. Okay. No ei tullu. Sitten on A, joka on samalla kohdalla kuin jätkä. Tota. Se on ongenkoukku. A. Mä etteläisin just sinne kun lähti. Moi. Mä menen Wildyn perässä. Miekin. Tervetuloa. Wildy mennä tuolla. Spiraali. Spiraali. Mikä tästä? Risuaita. Nyt? Risuaita. Sitten toi muistaakseni jätkä. No, tää toimittaa nappi. Spiraali. Missä? Tuolla! Risuaita. Jätkä. Mikä näistä on jätkä? Risuaidasta vastakkainen. Ah, joo, niin olikin. Sitten on A, joka on samalla kohdalla. Spiraali. Entä nyt? Sitten on ongenkoukku. Laita. Se on tää vasen. Jätkä. Eikö sä nyt päässyt sitä? Mä osuin vähän siihen reunaa. Mulla tulee... On taas alhaalla. Lagsua, kun mä tipun aina. Mulla ei lagaa, mut mä en niinku... Mä... Se ohjautuu liikaa. Spiraali. Risuaita. Mä tuun taas sinne. Au. Jätkä. Jätkänpätkä. Saa. Onks jätkän jälkeen A? On. Joo. Hyvä. Mikä sitten? Ongenkoukku. Sun siellä.
Jes, mä selvisin. Hyvä. Au. Mä asun aina noihin sivuihin. Se oli taas oikein, mä asuin sivuun. Jimmy on feilannut kohta 100 kertaa. Mä en kyllä vielä hetken. On hyvä. Miksi mä muuten teen tätä uudestaan ja uudestaan, kun mä saan feilejä kuitenkin samalla itselleni lisää? No se on mitenkään paljon järkevää. Moi Janski. Moi. Mitä kuuluu? Hyvä. Au. Mä tajusin just, että tällä minun ja Jussin CS-tkin vielä, vaikka mä oon rendannut. Mä oon rendannut ja uppinutkin ne jo. Mä upin tänään. Me upin nää jo tänään. Mäkin laitan tästä. Ensimmäisen. Mikä näistä oli? Mikä näistä oli se oikee?